Jami Halminen, nyt on Suomen Cupin matka päättynyt. Joko siitä on päästy yli ja lähdetty keskittymään taas sarjakauteen? Eiköhän siitä ole päästy. Pitää ruveta ensi peli keskittymään ja pitää hoitaa se tästä seuraavaksi pois alta. Meillä on perjantain vastas TPK. Onko siitä minkäännäköisiä mielikuvia, että millainen vastustaja on tulossa? En ole kyllä muistaakseni päässyt pelaamaan heitä vastaan, että ei oikein mitään muistikuvia ole. No, sä olet päässyt tässä kauden aikana melkein kaikki pelit pelaamaan, harjoitusottelut mukaan lukien, niin mitä sä olet itse omasta pelaamisesta mieltä, miltä se on vaikuttanut? No pikkuhiljaa rupeaa paranee, että on ihan hyviä pelejä ollut ja on huonompiakin pelejä ollut, mutta eiköhän se siitä rupeaa paranee, kun ei mitään loukkaantumista nyt puhu uudestaan. Säätiedotus lupailee perjantai viikon lämpimintä keliä, eli 14 astetta ja aurinko paistaa täydeltä taivaalta. Mitä sä odotat kotipeliin? On lämmin. Toivottavasti ei liikaa tuule, niin ja katsojia tietysti paljon odotetaan. Ja toivottavasti hyvä peli saada voitto kotiin ja kärkisiä pidetä. Kiitos. Kiitos.